No niin, nyt meillä on tässä Nöderburin Baronne 2020. Tämä jalo punainen sekoitus Cab Savia ja Shirazia omistaa pitkän historian. Todellinen eteläafrikkalainen klassikko ja siitä vihjattiinkin jo mistä tämä on kotoisin. Herkuinen itsekseen tai sydäntä lämmittävän lampaan kyljyksen kanssa härän hännän tai irlantilaisen muhennoksen kukkoa viinissä punaisen lihan veikkeleen kanssa tai riistaakin voi syödä tai sitten kypsä juusto myös suositellaan. Itse ajattelin ton mikä se nyt onkaan, pataruuan kanssa, lihapata, ei sen kummempaa, niin syödä tätä viiniä, tai ehkä juoda myös. 7,50 ja 14%. Ja tämä on Sonstrau Roadilla Paarvissa tehty. Sisältää sulfiitte ja Innehower sulfiitter. Semmonen se pullo ja sitä on tossa. Se on nyt semmonen mökin diskon purppuran värinen. Onko tässä nyt märkä tää lasi jotenkin? Joo, hyvin vivahteikas. Se on aika tasapainoinen tuoksu. Hyvä perus punaviini. Vähän ehkä kärkäs. Hapokas, mutta aika hyvä. Semmoinen niin kuin perusluonne, että vähän ehkä hapan lopussa kyllä nyt itse asiassa. Mutta hyvä semmoinen perusmaku, ei oikein mitään erikoisuuksia, niin kuin mausteita tai mokkaa tai muuta tuu sieltä pinnalle, mutta semmoinen mukava perusviini. Ehkä toi happamuus tuossa lopussa häiritsee, että melkein pitäisi juoda koko pullo tosi nopeasti kerralla, ettei jälkimaku pääse haittaamaan. Että sellaisen hitaaseen sijamaimuun en tätä suosittele. Kokonaisarvosana näin ollen 3/5.